Se on tauon paikka. Auto ei vielä kehottanut tauolle, mutta selkä hitusen verran ja mieli sitäkin enemmän. Nyt tarvitaan hyvää kahvia. Tässä jaksossa käydään kysymässä, kuinka moni kuljettaja 100 on ollut viimeisen vuoden aikana vaarassa nukahtaa rattiin. Liikenneturvan Tomi Niemi kertoo meille, kuinka suuri osuus väsymyksellä on kuolemaan johtaneissa kolareissa. Totta kai annetaan hyviä vinkkejä väsymyksen voittamiseksi. Ja Turvavyön vieraana tavataan näyttelijä, puhuja Tom Pöysti. Hänen kanssa keskustellaan ajamisesta ja elämisestä. Usein ajatellaan, että rattiin nukahtamisen riski liittyy yöhön ja pimeään vuoden aikaan, mutta myös keväällä, iltapäivällä vaanii vireystilan notkahdus. Käydään liikenneturvassa kysymässä, kuinka suuri osuus kuolemaan johtaneista kolareista johtuu rattiin nukahtamisesta. No me ollaan tässä nyt virkistävällä kaffetauolla ja puhutaan ajoväsymyksestä. Onko tietoa, mikä on ajoväsymyksen osuus kuolemaan johtaneissa kolareissa Suomessa? No joo, meillä Suomessa onneksi kuolemaan johtaneet onnettomuudet kaikki tutkitaan. Ja Onnettomuustietoinstituutti kertoo raportissaan, että yli 20% kuolemaan johtaneista onnettomuuksista, niin siellä on väsymystä taustalla. Joko ihan rattiin nukahtamisen merkeissä tai sitten muuna onnettomuuteen myötävaikuttaneena taustariskinä, mutta ei ole kuitenkaan nukahdettu. Ja yli 20% meidän kuolemaan johtaneista onnettomuuksista, niin se on kyllä tosi iso osuus. No toi kuulostaa kyllä todella suurelta osuudelta. Mites, onko olemassa joku tietty vuoden tai vuorokauden aika, jolloin on erityisen suuri riski rattiin nukahtamiselle? Herkästi me ehkä ajatellaan, että väsymysonnettomuudet sattuisi pimeeseen vuoden aikaan tai vuorokauden aikaan, mutta niitä sattuu kyllä ihan ympäri vuoden ja vuorokauden. Ja oikeastaan kaikista isoimmat piikit tilastoissa näkyy meidän kesäkuukausina. Eli silloin ehkä tapahtuu enemmän, on enemmän valosaa, se luontainen rytmi ei tulekaan sen auringonvalon myötä samalla tapaa kuin sitten taas vaikka syksymällä. Ja sieltä kesältä ne kaikista isoin piikki löytyy. No entä onko ajovireyden lasku jollekin tietylle ikäryhmälle tai tietylle tienkäyttäjäryhmälle erityisen suuri riski? Kyllä väsymysonnettomuuksia sattuu ihan kaikille ikäryhmille ja sukupuoleenkin katsomatta, mutta kyllä sieltä nousee kaikista tavallaan ikävimmässä valossa jälleen nuoret miehet. Siellä saattaa olla kokemattomuudesta johtuen vaikea vielä arvioida sen oman vireystilan tasoa. Saatetaan lähteä ajamaan pidempääkin matkaa eikä arvioida sitä riittävästi etukäteen. Kaverit saattaa vaikuttaa ja siellä on ylipäätään nuorilla niin paljon edelleen sitä tekemistä. Ollaan aktiivisia, touhutaan paljon ja sitten välillä se päivä saattaa mennä aika pitkäksi. No se rattiin nukahtaminen, se on se ihan äärimmäinen väsymyksen aiheuttama riski, mutta onko jotain muita riskejä, joita syntyy jo ennen kuin on ihan vaara nukahtaa rattiin? No joo, kyllä niin kuin nukahtaminen harvoin tapahtuu ihan silmänräpäyksessä. Eli siellä edeltää sitä nukahtamista, puhutaan monasti vaikka maantiehypnoosista. Eli ne ajatukset harhailee ihan missä sattuu, havainnointi heikentyy tosi paljon. Ja sitten taas kuljettaja saattaa vaipua tämmöiseen mikrouniin, eli siellä on ihan tämmöisiä lyhkäisiä tavallaan unipätkiä sekunteista niin kuin muutamiin sekunteihin, jolloin se ihminen ei havainnoi mitään ympärillä olevaa, eikä myöskään havaitse, jos siellä tapahtuu jotain yllättävää. Ja sitä kautta ei myöskään pystytä esimerkiksi jarruttamaan, on se sitten vaikka eläimen hypätessä siihen eteen. No sitten tähän lopuksi, niin mä halusin kuulla liikenneturvan vinkit ajovireyden ylläpitämiseksi. Kyllä se lähtee taas jo paljon ennen sinne matkaan lähtemistä. Huolehdittaisiin siitä, että ollaan nukuttu riittävästi ja niin laadukkaasti kuin mahdollista. Siihen omaan uneen, omaan palautumiseen kannattaa kyllä satsata. Lisäksi sen matkan suunnittelu etukäteen, minkälaisilla tauoilla, kuinka pitkää matkaa lähdetään taittamaan.
Ja koitetaan välttää ne itselle kaikista haastavimmat valveillaolon tunnit. Meillä on vähän yksilöllisiä unirytmejä, joten kaikki varmaan tietää itse parhaiten sen, että milloin on virkeimmillään. Tauotetaan matkan päällä, otetaan matkakumppani siihen, joka pitää sille kuljettajalle seuraa, ja vaihdetaan kuskia tarvittaessa. Jos se väsymys yllättää tien päällä, niin voidaan ottaa vaikka se kuppi kahvia ja lyhyet 15 minuutin torkut, niin sillä voidaan antaa vähän ensiapua ja jatkaa sinne kotiin tai seuraavaan määränpäähän, mutta sekin on vain ensiapu. Kiitos ja kippis. Arviolta lähes joka 5. kuolemanjohtaneen kolarin taustalla on ajoväsymys. On siis aika lähes tieteellisen tutkimuksen. Käydään Johannan kanssa haastattelemassa, kuinka moni 100 suomalaisesta on ollut vaarassa nukahtaa rattiin viimeisen vuoden aikana. Mä alkaisin olla kyllä kahvitarpeessa. Passaako, että lähdetään käymään kahvilla? Passaa. Hyvä. Ootko ollut viimeisen vuoden aikana muuten vaarassa nukahtaa rattiin? Niin, kyllä on ollut sen verran kovaa luukuta musiikkia, että pysyy hereillä. Eli siis illalla naapuritkin pysyy hereillä? Pysyy. No mitä luulet, miten moni suomalainen on ollut viimeisen vuoden aikana vaarassa nukahtaa rattiin? Mä sanon, että 5. No mä sanon, että 20. No mutta nythän me lähdetään ottaa selvää ja tekemään tieteellistä tutkimusta asiasta. Näin me tehdään. Mites viimeisen vuoden aikana ootteko ollut vaarassa nukahtaa rattiin? No en todellakaan ollut vaimon vieressä ja semmoinen varoittava sormi ollut siinä koko ajan. Sitten mulla on autossa semmoinen varoitin, että jos se kuljettajan epävakautta havaitaan, esimerkiksi tekee näin, kun on sähköauto, niin se varoittaa heti. Joo. No en viimeisen vuoden. Joo. Ei, mutta työelämässä kyllä. Joo. No mutta ei nyt kiva, kuulostaa hyvältä. En viimeisen vuoden aikana, mutta tein kyllä yötyötä, että mä olen kokenut sen olon siitä, kuinka voi mikronukahtaa. Ootko ollut viime vuonna vaarassa nukahtaa rattiin, kun ootte autoillut? Olen. Okei, millainen tilanne? No mä teen väillä 3 vuorotyötä, niin joskus joutuu tosi aikaisin aamuyöstä lähteä töihin, niin silloin on väillä ollut tosi väsynyt. En ole ollut. En, mutta myönnän, että joskus viimeisen vuoden aikana en, mutta muistan, että viimeisen 30 vuoden aikana on ollut tällainen hetki. No mutta hyvä, ettei viimeisen vuoden aikana. Toivottavasti ei seuraavankaan. Loistavaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Mitäs meidän kartoitus tällä kertaa sanoo? Meidän data kertoo, että 12 sadasta on ollut vaarassa nukahtaa rattiin viimeisen vuoden aikana, mikä on mun mielestä aika paljon. Niin munkin mielestä. Plus siinähän ei oikeastaan ole kaikki, koska tosi moni sanoi, että ei välttämättä viimeisen vuoden aikana, mutta kun mennään siitä vähän aikaa taaksepäin, niin toi numerohan olisi ollut jotain ihan muuta. Kyllä. Sitten löytyy myös hyviä vinkkejä, pitää itsensä virkeänä. Esimerkiksi, mitä sun tulee mieleen? No, joku nainen kertoo, että kuuntelee tosi kovalla musiikkia autossa, niin se auttaa. Jotkut toi esille kumppanin läsnäolon, eli silloin on vähän haastavampi nukahtaa, kun toinen siinä viihdyttää vieressä. Niin no, kuskin vaihto. Kyllä. Ja tuli myöskin auton avustimet. Kaistalapeitoavusten oli auttanut jotakin. Just oli menossa ulos kaistalta, kun auto varotti. Mutta yhteenvetona voisi kuitenkin sanoa, että jos tunnistaa väsymyksen merkkejä, niin niihin kannattaa reagoida ajoissa. Kyllä. Kun ajatellaan, miten me voitaisiin ajoväsymystä voittaa tai pitää se kurissa ja erossa, niin kyllä ihan kaikista keskeinen asia siihen on riittävä ja laadukas yöuni. Sanotaan, että jos se nyt yhden yön osalta jää puutteelliseksi, lyhyeksi, huonolaatuiseksi, niin pitkälläkin matkalla se on varmasti hyvällä tauottamisella taltutettavissa. Mutta se, että jos se huono yöuni kroonistuu, niin ihan varmasti se on paljon ajavalla, niin se on liikenneturvallisuusriski, mutta kroonistuessaan niin varmasti myöskin terveysriski.
Rattiin nukahtamiseen ei välttämättä tarvita aina pitkää ajomatkaa. Kyllä se voi lyhkäiselläkin ajomatkalla ankara ajoväsymys piillä. Ja ehkä tyypillisimmillään se kuitenkin ajoväsymys iskee silloin yöaikaa, koska ihminen on kuitenkin päiväeläin. Tai toinen ajankohta, jolloin tapahtuu paljon rattiin nukahtamisia, on iltapäivä. Se iltapäivällä vireystilan notkahdus on yksi iso riski. Ja kyllä se, vaikka olisi enää lyhyt matka perille, mutta jos sitä ajoväsymystä vasta alkaa taistelemaan itsepintaisesti eikä kuuntele niitä varoitusmerkkejä, joita elimistö kertoo, niin voittaja siinä painiottelussa tiedetään kyllä etukäteen. Että kyllä se uni ja nukkumatti voittaa ihan joka kerta. Autoistuminen toi luonnollisesti tarpeen huoltoasemille ja automatkailun lisääntyminen loi tarpeen taukopaikoille. Palataan vuoteen 1952, eli Helsingin olympiavuoteen. Me ollaan tällä hetkellä Töölön tullissa ja tämä kivipaasi kertoo siitä, että tässä oli ennen vuotta 1906 läntinen tulli, eli tuolla puolella kivipaasia oli Helsingin kaupunki ja tällä puolella Helsingin maalaiskunta. Miten tämä liittyy huoltoasemiin ja taukopaikkoihin, niin tässä ihan lähellä on kuuluisa tullinpuomin selli. Toi takana näkyvä selli, tai siis korjataan ST1, ei ole toki Suomen vanhin huoltoasema, mutta kuitenkin yksi niitä varaisimpia, jotka on edelleen pystyssä ja toiminnassa. Toihan on rakennettu vuonna 1952, eli Helsingin olympiavuonna, kohtuu vanha siis. Ja tuohon sillä tavalla sellin aikana liittyy myös liikenneturvallisuuteen, että silloin 50-luvulla sella alkoi rakentaa tai rakennuttaa tai ainakin rahoittaa näitä lasten liikennepuistoja, joita sitten rakennettiin vähän ympäri Suomea. Ja ihan ensimmäinen tuli tänne Helsinkiin vuonna 1955 ja sen lasten liikennepuiston avajaisissa sai ensi-iltansa myöskin meille kaikille tuttu Jori Malmsteenin lasten liikennelaulu. Tietääkseni ihan ensimmäinen varsinainen autoilijoiden taukopaikka oli Lahnajärvi, joka siis edelleenkin on pystyssä ja sijaitsee tuolla vanhalla ykköstiellä Helsingin ja Turun välissä. Ja tarina siihen on sellainen, että vuonna 1951, eli ennen olympiavuotta, kun ulkomaisia toimittajia kävi tutustumassa tulevaan olympiakaupunkiin ja heitä kuljetettiin, niin silloin sieltä syntyi ajatus, että tähän välille olisi hyvä saada taukopaikka. Ja silloin samana vuonna, kun takana oleva selli perustettiin, niin Lahnajärvi avattiin, eli vuonna 1952. Ja jotain kertoo ajasta ja sen muutoksesta, että siellä niin kuin parhaimpina aikoina Lahnajärvellä oli noin 70 työntekijää, siellä oli oma leipomo ja henkilökunnan asuntoja. Kun mennään tämän päivän huoltoasematilanteeseen, niin aika isoja asemia pyörittää pari ihmistä. Sähköautoillahan ei ole mikään uusi keksintö toki, että olihan sähköautoja jo 1900-luvun alussa. Mutta en tiedä, silloin kun tämä asema on perustettu vuonna 1952, niin olisiko silloin kukaan arvannut, että sähkömyynti tulee ainakin osittain korvaamaan myös tälläkin asemalla bensiinimyynnin. Itselle ja aika monelle muullekin kofeiini on se, joka virkistää. Siinä on kuitenkin hyvä muistaa se, että se kofeiinin vaikutus ei ala välittömästi, vaan viiveellä. Ja sekin on hyvä pitää mielessä, että iltapäivällä tai varsinkin illalla nautittu kofeiini heikentää sitten taas sen seuraavan yön unta. Eli jos seuraavana päivänä on myös pitkä ajomatka, niin kannattaa miettiä, missä kohtaa sen kofeiinin nauttimisen lopettaa. Virkeän ja terveselkäisen kuljettajankin kannattaisi pysähtyä tauolle parin tunnin välein. Ja sitä mukaan kun matka edistyy, niin taukojen välit lyhenee. Väsyneen tai selkävaivaisen kannattaisi tauottaa jo tunnin välein. Näyttelijä Tom Pöysti on uransa aikana ajanut Suomea ristiin ja rastiin, pitkin ja poikin. Jutellaan seuraavaksi Tomin kanssa siitä, minkälainen on virkistävä tauko. Puhutaan myös elämän ilosta ja ihmisen elosta. Terve Tom! Hei Ari! Pitkästä aikaa, Liian pitkästä. liian pitkästä aikaa. Kiva nähdä ja tervetuloa Turvavyöohjelmaan.
mitä sulle merkitsee sana liikenneturvallisuus? Mä sanon, että liikenteessä mä näen levottomuutta. Ja asia, jonka me puhutaan myöhemmin, meillä on enemmän vapauksia kuin vastuuta. Tämä ei valitettavasti koske vain liikennettä, vaan se on yleinen lähtökohta. Ajoin ennen, joskus 90-luvulla, ajoin paljon Kuusamon ja Helsingin väliä. Ja mulle tuli uusi ystäväryhmä nimeltään Rekat. Kun mä tulen yötä myöten, mä lähdin usein illalla 90 aikaa kohti Helsinkiä. Ja sitten näin, että siellä on rekka. Niin tää rekka katsoo, että nyt on hyvä paikka ja antoi mulle vilkkuun, että lähde ohi. Ja sitten kun mä olin ajanut sen ohi, niin mä opin jostain syystä, mä kiitin niitä. Mä panin vilkun päälle ja sanoin, että nämä on ajettu lyhyen. Mutta se vaikuttaa semmoiseen kuin liikennekulttuuriin. No kun sä ajat paljon, niin sitten sä väistämättä sä pidät paljon taukoja. Mikä sulle on virkistävä taukomatkalla? Mä voin vastata tähän lyhyesti. No, arvasin sen. Se menee sulle näin, että jos mä lähden jonnekin, niin jos mä lähdetään Vaasaan, se on Pori-Vaasa-akseli kilpaili Suomen tylsimmästä reitistä. No se on aika tylsä se tie kyllä, jos vetää niinku kasitietä ajaa. Nimenomaan. Joo. Hyvä vinkki. Kun lähestytään Vaasaan, niin poiketkaa tieltä. Eksyttäkää itsenä siltä maagiselta tieltä. Käykää Kristiinan kaupungissa. Mieletön. Siellähän on kissanpiiskaajan kuja. Eikö se ole yksi kapeimpia katuja, että voit ottaa käsillä molemmista seinistä kiinni? Juuri näin. Joo. Se, että jos on ajanut 4-tietä, 5-tietä, 8-tietä, niin et sä Suomea näe. Sä näet ne tiet. Kun ajat vielä 80 niin ei siinä hirveästi maisemia. Mut jos sä eksytät itsesi, niin sä löydät yhden maailman kauneimman maan. Kun sä oot autoilijan lisäksi myös purjehtija, niin mitä auton kapteeni voisi ottaa oppia veneen kapteenilta? Hyvä mainita tässä vaiheessa Lasse Mortenson. Joo. Hän oli intohimoinen purjehtija ja hän puhuu just siitä, että ei purjehtiminen ole hirveän vaikeaa, kun hän muistaa muutamat säännöt. Aina köydet pitää olla samalla tavalla ja samassa paikassa, niin että ne saa irti ja laittaa. Ja siitä tulee semmoinen tietynlainen melkein neuroosi. Mutta se on aina kun sä oot käyttänyt jotain köyttä, niin se pannaan silmunkin ja se pannaan siihen samaan paikkaan. Et autossa sulla on esimerkiksi huomioliivi, ensiapupakkaus. Joo. Tietysti varoituskolmentain onkin usein samassa paikassa, mutta ne olisi kaikki niin kuin aina siinä samassa paikassa. Ja ehkä mielellään samassa paikassa, että sitten sen kerran kun se hätä tulee. Jos mä vähän kritisoin omia lapsia, niin ne on hirveästi usein kännykän vankina tuolla takana, että tiedä missä sä olet. Joo. Se on merellä, se on eliehto. Joo. Ja sen myötä tulee turva. Niinhän se on autossakin, kun sä oot siellä matkalla Pohjanmaalle tai minne ikinä, niin olisi hyvä, että meillä olisi edes kohtuullinen paikkatieto, missä me ollaan. Että jos jotain sattuu, toki tänä päivänä nyt sä soitat hätäkeskukseen Suomi 112 Suomi-appin kautta, niin sut paikannetaan, mutta et pystyis tietäis, kun jotain tapahtuu, niin tietäis, että missä on. Juuri näin. Se luo sitä matkan riemua myös sillä tavalla, että vähän on suunniteltu etukäteen. Mä tiedän jo vähän säitä, mitä on tulossa. Siellä on hyvä myrsky, no tänään ajetaan myrskyssä, ja selvä. Ajetaan vähän hitaammin, mutta tehdään näin, että tavallaan niin avartaa sitä mahdollisuuksia, mutta että sulla turvana on perustieto. Teillä on Madon kanssa puhujaduo, mikä sen nimi muuta voisi olla kuin Tomato. Eli te kierrätte yrityksissä puhumassa työn mielekkyydestä ja merkityksellisyydestä, eikö vaan? Kyllä, puhutaan semmoisesta, että kaikissa tekemisissä pitäisi olla ilo, sydän ja tarkoitus. Ilo, sydän ja tarkoitus. Ja on ihan selvää, nyt meidän on tarkoitus tehdä tämä haastattelu. Me ollaan suunniteltu, me ajetaan yhdessä minulle mielekkäässä maisemassa ja täällä on jännää nähdä tietynlaisia isoja hevosfarmia ja muuta, mutta tarkoitus on tehdä tämä kivaksi. Ilo tulee siitä, että mulla on niin paljon kerrottavaa ja Arjo mun ystävä, joten meille tulee yksi hyvä iloinen hetki tehdä toisenaan ja nyt tulee sydän. On, että mä haluan kertoa sen
from my heart, että se tulee, siinä on sydän mukana. Joo. Miten sä ajattelet siitä, kun niinku liikenteessä vapaus, oikeudet, vastuu, miten niiden niinku tasapaino? Mulla oli oikein isoisä, joka oli eversti 300 mukana huom 3. Hän opetti erinäköisiä semmoisia perusajatuksia lapselle, jotka tarttu. Yksi oli tämmöinen kuin Tom, elä elämä elävästi. Tää saa olla kivaa. Vie itse, eksytä itseensä ja muuta. Mutta sitten sillä oli toinen joka liittyy tähän, mihin me nyt tullaan, että töitä voi tehdä vain 2 tavalla. Hyvin ja helvetin hyvin. Ne on vain ne ainoat vaihtoehdot. Kaikki muu on ei työnantaja tai jonkun muun pettämistä, se on sun itses pettämistä. Se sama, että jos sä oot osunut liikenteessä, eikä tullut mitään kolaria, ketä sä silloin petät? Sä petät ittees, sä kusetat ittees. Nyt tulee se, että on vaaratilanne liikenteessä. Eli joku, joka tulee koukkaa eteen, moottoritiellä helpommin ynnä muuta. Mutta se tulee just tähän samaan. En mä vois kieltää, että mä pahoitan mieltä. Mä voin jopa raivostua. Että jollakin, joka ottaa niin suuren vapauden, että hän uhkaa jopa mun henkeä, että sun perheen. Mun läsnä oli ja saali sitten muita. Ja se raivostuttaa. Nyt se matka, jota mä ajan tässä väliä, Tammisaari Helsinkiä. Mä tiedän ja näen siitä, että siellä jotain ongelmia on. Ja se ei ole tiestäkin. Ei missään nimessä. Eikä autoista. Eikä missään nimessä autoista. Mutta siellä on joku levottomuus ja joku paha olo. Ja kun mä tiedän vielä, että jos on tämmöinen sumu, niin se viikonlopun saunareissukin on pilalla, kun oluet unohtuu. Mutta se johtuu siitä, että me annetaan sille pahalle mielelle annetaan se voima. Ne liittyy vapaus ja vastuu. Ota enemmän vastuulle ja silloin sä saat enemmän vapautta ja voi tehdä niitä ratkaisuja. Ihan loistavaa. Kiitos. Mennään syömään jotain heikkoa. Kiitos. Tauko on osa pidempää matkaa ja alleviivaa vanhan fraasin, eli nautin matkasta. Kiitos kun katsoit ja seuraavassa jaksossa aiheena toiminta kolaripaikalla.